Mä oon ottanut pikavippiä joskus ja sitä tuli otettua. Paljon ja miten kävi? Onko vielä? No otin perus tuohon kauhean. Lähin opiskeluaikoinen raha, niin rahaa ryypäten otin 100 pikavipin silloin. Ja Mitä vuosia mennään? Eli onko tämä just niitä aikoja, kun nämä pikavipit tuli? Koska silloin kun ne tuli, niin nehän oli koko ajan pinnalla. Kyllä, ja siis oli ihan hirveät korot, mä muistan. Niin 100 oli silloin, muistan vielä, 25% oli se korko siinä. Joo, tiedätkö tuossa? Seuraava opintotuki meni sitten kumminkin silleen, että se on vähän tyhmää niin vuottaa niitä, mutta siis silloin tuli otettua. Luottokorttia, niin. Ei saatana saanut luottokorttia, eikä mitään opiskelua. Se olisi pelastanut tämmöisistä. Mutta monihan noissa pikavippikirteissä just silleen, että sä otat sieltä vaikka 500 ja siinä on korko vaikka 20%, 20% ja sit sä niinku tavallaan niinku, joo, no kyllä mä ton maksan takaisin, jos menee vuosi maksaa, kun rupeat laskemaan paljon, kun siellä on korkoa. Niin, että on se silleen niinku,